Jeesuksen kotiinsa aterialle, ja hän meni sinne ja asettui ruokapöytään. Kaupungissa asui nainen, joka vietti syntistä elämää. Kun hän sai tietää, että Jeesus oli aterialla fariseuksen luona, hän tuli sinne mukanaan alabasteripullo, jossa oli tuoksuöljyä. Hän asettui Jeesuksen taakse tämän jalkojen luo ja itki. Kun Jeesuksen jalat kastuivat hänen kyynelistään, hän kuivasi ne hiuksillaan, suuteli niitä ja voiteli ne tuoksuöljyllä. Fariseus, joka oli kutsunut Jeesuksen, näki sen ja ajatteli, jos tämä mies olisi profeetta, hän kyllä tietäisi, millainen nainen häneen koskee. Nainenhan on syntinen. Silloin Jeesus vastasi hänelle, Simon, minulla on sinulle puhuttavaa. Puhu vain, opettaja, fariseus vastasi. Oli kaksi miestä, sanoi Jeesus. He olivat velkaa rahanlainaajalle, toinen 500, toinen 50 denaaria. Kun heillä ei ollut millä maksaa, rahanlainaaja antoi molemmille velan anteeksi. Miten on, kumpi heistä nyt rakastaa häntä enemmän? Simon vastasi, eiköhän se, joka sai enemmän anteeksi. Aivan oikein, sanoi Jeesus. Hän kääntyi naiseen päin ja puhui Simonille. Katso tätä naista. Kun tulin kotiisi, sinä et antanut vettä jalkojeni pesuun, mutta hän kasteli jalkani kyynelillään ja kuivasi ne hiuksillaan. Sinä et tervehtinyt minua suudelmalla, mutta hän on suudellut jalkojani siitä saakka, kun tänne tuli. Sinä et voidellut päätäni öljyllä, mutta hän voiteli jalkani tuoksuöljyllä. Niinpä sanonkin sinulle, hän sai paljon syntinsä anteeksi, sen vuoksi hän rakasti paljon. Mutta joka saa anteeksi vähän, se myös rakastaa vähän. Ja hän sanoi naiselle, kaikki sinun syntisi on annettu anteeksi. Pöytävieraat alkoivat ihmetellä, kuka tuo mies on, hänhän antaa syntejäkin anteeksi. Mutta Jeesus sanoi naiselle, uskosi on pelastanut sinut, mene rauhassa. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Rukous on sydämen puhetta Jumalan kanssa. Se on kuin hengittämistä. Ei me paljon mietitä, että millä tavalla suoritamme sen hengittämisen, mutta helposti rukouksesta tulee semmoista suorittamista, lakihenkistä pakkoa. Mutta kuitenkin rukous on myös ystävyyttä Jumalan kanssa, eikö ystävät ihmisetkin ole semmoisia, joiden kanssa halutaan olla yhdessä. Ja Jumalan armon pitäisi herättää meissä ilo ja myös ystävyys Jeesuksen kanssa ja sen mieli, että haluamme olla Jeesuksen kanssa yhdessä viettää aikaa rukouksessa. Päivän ensimmäinen lukukappale sisältää kuuluisan Jaakobin painin. Se kertoo siitä, että tänäkin päivänä psyykkinen tuska ja ahdistus, se on ihan verrattavissa fyysiseen kipuun. Ja psyykkinen ahdistus voi ilmetä ihan fyysisenä kipuna. Ja tämmöinen ahdistuneen ihmisen rukoustaistelu, se voi olla ihan kuin fyysistä taistelua, kuin tämmöinen Jaakobin painiottelu. Päivän toisessa lukukappaleessa pyydetään viisautta koettelemuksiin. Ja se on edelleenkin viisautta pyytää johdatusta, Jumalan johdatusta vaikeisiin tilanteisiin, mutta on myös viisasta toimia kuten Salomo, eli myönteisessä elämän muutoksessa kuninkuuden alkaessa pyytää Jumalalta viisautta. Jumala tykkäsi tästä Salomonin rukouksesta ja siunasi Salomonia niin, että tiedämme, koko maailma tietää Salomonin tuomion tänäkin päivänä. On ehkä johdatusta, ettei ollut psalmia nyt laulettuna, koska olennaista on se kokonaisuus, jota kaikki psalmit sisältävät. Eli kaikissa, tai psalmit kokonaisuudessaan oikeastaan sisältävät kaikki rukouksen lajit. Psalmissa on iso katumusta ja semmoista itkua ja tuskanhuutuja Jumalalle. On matkalauluja, joissa odotetaan, jos on sulta odottavaa tunnelmaa, ehkä vähän turhautumistakin. Tiedättehän sen tunteen Oulu-Helsinki junamatkalla, kun Ylivieskan kohdalla niin aika ihan pysähtyy ja aika ei millään tahdo kuulua, niin psalmien matkalauluissa on jotain samaa kuin sitä Ylivieskan seudussa. Mutta psalmeissa on valtavasti myös kiitos- ja ylistyslauluja, ylistysrukouksia. Mä löysin kolme psalmin kohtaa, jossa käsketään kohottamaan riemuhuuto. Jee! Milloin viimeksi olet kohottanut riemuhuudon Jumalalle? Jeesukselle, vaikka psalmeissa mun laskujen mukaan kolme kertaa niin käsketään. Muuten odotetaan yhdessä, kohdataan riemuhuuto Jeesukselle. 1, 2, 3. Jee! Hyvä. Meillä on valtavasti ylistyksen ja kiitoksen aiheita koko elämä. Jeesuksen sovitustyö, hänen varjeluksensa meidän elämässä. Tämmöinen ihana maa ja se vapaus vaikka kokoontua tällä tavalla hänen sanansa ääreen.
Päivän evankeliumitekstissä syntinen nainen itkee Jeesuksen jalkojen juuressa. Voi kunpa saisimme mekin tämän armon, että edes kerran elämässä tai useita kertoja saisimme Jeesuksen ristijuurella itkeä omia syntejämme. Ja jos koet tänään olevasi epätäydellinen, mitan täyttämätön, virheitä tehnyt, niin voin onnitella sinua. Ongelmasi on jo puoliksi ratkaistu, ja niin olen minäkin. Minä olen syntinen mies, Jeesusta tarvitseva, ja me kaikki ollaan samalla viivalla. Kaikki olemme syntiä tehneet ja Jumalan kirkkautta vaille, mutta Jeesus lahjoittaa meille vanhurskauden. Toivottavasti tämä paaston aika on oikein matka meille jokaiselle Jeesuksen ristin juurelle, vaikka onhan muitakin ihmisiä kuollut ristillä. Mutta vain Jeesus on voittanut kuoleman, vain Jeesus on ylösnoussut. Se tekee Jeesuksen rististä ainutlaatuisen. Oikein siunattua paaston aikaa ja paljon siunausta juuri sinulle elämään.